Joo, pottukora terve ja tässä on paussetti menossa viemässä tulee Peltsin kannulle lähetä. Siinä nyt ei suinkaan virta lähetä tässä kotelossa, mutta laatikossa vaan sinne on tuo sähkötupakkamodi. Minilampo ja sen lähetän tuonne Peltsin kannulle. Peltsin kannulle terveisiä, että paketti lähtee kohta liikenteessä. Piässä Peltsini modin kanssa höyryttelemään. Sitäkö se on Peltsi toivonut modia, niin nytpä se suopisi. Kaapat tehtiin. Hyvät kaapat tehtiin tästä. Minä sain muutaman dollarin ja Peltsi sopi modin. Sillähän sitä selvii. Ei tässä mitään. Sen kummosempia. Joo, nyt on kaupungilta tullut ja hain tuosta kiinnosta ravintolasta sitä ruokkoa. Siinä on riisiä. Sitten on kannaa chilikastikkeessa ja salaattia. Tämä on 7 euroa tämä take away juttu jo. Otettu siihen riisiä vähän ja sitten laitettiin tuota kanaa. Tästä riittää kyllä hyvin kahdelle ihmisellekin. Vähän salaattia siitä. Noin. Maistelutaanpas. Minkäs makusta? On hyvä makuus kyllä. 5/5 ehdottomasti kiinalaisille. Kiinalainen ruoka on hyvää. Kyllä, minä saisin valita, niin minä olisin kiinalainen, että kiinalaisilla ihmisillä niin kahtoo kiinnollisia ihmisiä, niin niillä se olemus ja se niin ihan helvetin raahallinen. Että ne on oikeastaan niin tasapainoisia, kun ihminen pystyy olemaan. Että itsekin ihan rento kuin rautakanki, mutta kiinnollaiset, niin ne on niin raahallisia ja tasapainoisia, että kun olla ja voi. Ja minähän nyt on semmonen ADHD, mutta ne on minäkin rahallinen, mutta ne on aina rahallinen sitä. Mulla onhan melko monesti niin iltaista noussut jo semmonen iltavilli, niin kuin mitä sä projekti videota tien, niin linja on vähän niin kuin kierroksella käpettä. Tää ei mitään. Minä jatkan kiinalaisen syöntiä ja näihin kupiin näihin tullaan.